huomenta. Tästä onkin naapurit tehnyt aikaisen lähdön. Pikku kauppakäynti ja sitten uutta kohdetta päin. Ja ei muuta kuin menoksi. Ramut kyyti. Vielä ehtii. Ja matka jatkuu Tobermorista länteen moottorilla. Tietenkin kun tuulta ei vielä näy. Hyljepolski. Aamukylvyllä. Joo. Keulan suunnassa ulkohybridit, mutta emme mene tänään sinne vaan. Me mennään Rumin saarelle, joka on vielä tällä Mainland Scotlandin puolella, niin kuin ikään kuin vähän länsipuolella, mutta saari nimenomaan. Ei taida olla kuitenkaan rommistaan kuuluisa. Täällä yksi paikalliseksi Cap Horniksi kutsuttu niemi, mikä se nyt olikaan? Ardnamurchan. Aika hankala nimi. Tai jotain sinne päin. Kyllä on pyyntö, vaikka ennusteessakin piti olla ihan semmonen purjehdittava tuuli. Saari nimeltä Mugia, saari nimeltä Eigia. Hivenen siellä niitten välissä hämöttää meidän kohteemme Rum. Yli oli siinä pyydyksen vieressä apajilla. Siinä onkin kalaviljelmiä. Tästä voi jo todeta, että tuo kohteemme Rum ei ole selvästikään rumimmasta päästä. Siellä on meidän Ankkurilahti, joka ei ollutkaan Ankkurilahti, vaan tähän löytyy Poijut. Tuo laittoi näyttää kyllä aika raffilta rantautunut paikalta. Valmiina Poijun nappaukseen. Kova homma, saatiin kiinni. Toi on tosi hyvä. Operaatio Kumivene. Saas nähdä, että tuleeko tästä mun käsissä mitään. Kyllä se sitä kovettuu, kun pumppailee. Urheilus menee. Se on siinä. Nää on Poijuhampparit. Operaatio moottorin kiinnitys. Moottori lähti heti käyntiin. Just hyvä. Sama aika. Yhden käden soutui jokin. Ei enää onnistu. Taidettiin kastella tulpat moottorista. Niin spesiaali tää ekosysteemi täällä, että pitää ihan kengätkin desinfioida. Vähän kuin suomalainen mökkitie. Nousuvesi alla. Täällä on ihan kunnon mäkiäkin. Ihan esihistoriasta alkaen. Aski vai korkein huippu 812 metriä. Täällä on tällainen yleinen vapaakäyttöinen bunkhouse, jonkinlainen retkimaja tyyppinen ratkaisu. Tämähän on laadukkaan näköinen telttailualue. Ja tuossa kelpaisi telttailla.
Ja pitäähän saarella puhelinkoppi olla tietenkin. Ja täällä on kaikki mahdolliset palvelut. Cheers! Tänään kokkivuorossa. Simoni on vähän tämmöstä enemmän perusruokaa, tikka masala, mutta täällä on onneksi Pekan mausteaarteet hyödynnetty. Intialainen ruoka ja epäintialaiset maisemat. Aurinko on ilmestynyt yön aikana ja samoin runsaasti erilaisia erivärisiä medusaa kellumassa. Herättiin yöllä siihen, kun toi poiju osui veneeseen, että oli niin tyyni, ihan nolla tuuli ja sitten Svelliä tuli kuitenkin vähän tuolta, niin oltiin ailehdittu tuohon poiju ja keulahan kävisi vähän paukuttamaan siihen, että ei oikein keksitty mitään älykästä ratkaisua asiaan. Heippa! Kiva saari ja koliseva poiju. Mieletön medusakeitto. Purjetta ylös. Aika mieto tuuli vielä toista. Juuri täydellinen purjehdustuuli ja suuntakin juuri purjehdittava tonne mihin päästään, niin aika mahtavaa. On ihan mahtavaa, tää kivuttaa. Oma mausteensa täällä toi pyydysten väistely. Kyllä. Niitä riittää. Kaksi vendaa myöhemmin olemme ideaalisessa kurssissa varmaan aika lailla tänne määränpäin. Joo, nyt mennään vähän lepposammin. Kiva tommonen lähemmäs lasipaalut. Pikku operaatio, kun lattatasku oli revennyt ja latta oli sieltä tippumassa. Saatiin latta pelastettua, mutta piti vähän purjetta laskea. Nostaa takaisin ylös. Delfiinit tuli katsoa, mitä me oikein touhutaan. Joo. Nyt näki oikein kunnolla. Sitten se menikin moottorihommiksi. Pieni tiskausoperaatio, että alkoi lupaava kallistusta tuntumaan, että joskus päästäisiin takaisin purjehtiin. Mennään ihan kunnon vauhtia. Puuskaisaa tuulta. Ei ollakaan vielä paljon käsiohjauksessa menty. Pikkasen kanssa noin mäet vaikuttaa, että tulee vähän puuskin sieltä, mutta ei mitään kovista. Ja sit se tuuli loppui yhtäkkiä aivan kokonaan. Tähän loppu purjeiden veto. Mikäs tässä on kello? Se tuuli menikin hetkessä 0–10. Vähän suunta muuttui samalla erää. Aikamoinen kalli. Kärki alkaa olla.
Siellä Tuuli soittaa säkkipillikonsertti. Ilmeisesti. Heti tulee vaikutelma arktisesta purjehduksesta, kun on toi huppu päässä. Ja aurinko kateessa. Isollakin saa aika hyvän kallistuksen. Delfiinit meni ihan vieressä. Siellä. Wow. Siellä olisi meidän Ankkurilahti. Oikeastaan vaihdettiin vähän lennosta suunnitelmaa, kun ajateltiin, että saattaa sittenkin tuuli puhaltaa tuonne Lagavulin Islanteen, mutta sinne vaan. Tuo on aika hyvä näillä tuulilla. Vähän osuu tuuli tähän meidän Ankkurilahteen. Noniin, ankkurin paikkamme tässä. Ei tähän niin pahasti tuule. Pikku nykäsyt pakilla. Näiden välissä. Mun kädet ei ole ihan 180, mutta... Kato! Evä! No mikä toi on? Se lintu. Eikö se nokka? Ah. Toi mitä? Soritsumakkaraa. Uutta oppii tuolta Tislaamolta, kun Fudge ilmeisesti toimiikin viskin kanssa. Ja niin se tuntuu toimivan. Tässä on nyt kansallisruokaa lihapullia tehty jo niin kauan ja antaumuksella, että mä oletan, että tässä on nyt jotain jännää. Tässä on kyse tämmöisestä sankarillisesta tarinasta, jossa yritetään tehdä lihapullia vähän mukaan jotain twistiä, mutta eiköhän niistä ole ihan tavallisia lihapullia kuitenkin, mutta nyt ehkä mennään sitä kohti, että niistä tulisi edes syötäviä. Nyt on nimittäin Pekan eeppiset lihapullet, jotka ainakin tuoksuu nimensä mukaiselta. No niin, no ota sä siitä sitten. Hyvä. Oliko siellä muita salaisuuksia kuin tuplakerma? Ai, valkosipulissa? Ei ihan perus Ainakin omaan ajatusmaailmaan tässä on jotain absurdia olla täällä tällaisten maisemien ympäröimänä. Se hirveästi näy taloja, muita veneitä, asutusta. Sitten kuuluu moottorisahan ääntä ja yksi porukka kävi tuolta uimassa siinä puolisen tuntia pulikkoja. Täällä syödään eeppisiä lihapullia sitten. Ja ollaan taju pois.